Hei, olen Jussi Hiltunen, edustan Haukiputaan Kehitys Oy:tä. Haukiputaan Kehitys etsii uusia vuokralaisia vuoden 2013 lopussa vapautuviin toimitiloihin. Tällä hetkellä tiloja vuokraa Oulun seudun ammattiopiston autoalan yksikkö. Tilat sijaitsevat Oulussa Ukonkaivoksen teollisuusalueella noin 25 minuutin ajomatkan päässä Oulun keskustasta. Tilat jakaantuvat hallitilaan, työtilaan, ruokalaan ja toimistoihin. Hallitilan pituus on 50 metriä, leveys 25 metriä ja korkeus 10,5 metriä. Työtilan pituus on 45 metriä, leveys 60 metriä ja korkeus 4,5 metriä. Tila on tällä hetkellä jaettu väliseinillä työtiloihin, tulityötiloihin ja maalaamoon. Jos kiinnostuit tiloista tai jostakin sen osasta, ota yhteyttä toimitusjohtaja Arno Rantapelkoseen tai toimistosihteeri Leena Holmström Lehtoseen.